Kiitos. Tervetuloa vaan munkin puolesta. Kiva nähdä teitä näin sankoin joukoin paikan päällä. Mä oon siis lakimies Helsingin kaupungilla virassa oleva. Mä oon lastenvalvojan töitä tehnyt siellä enemmän tai vähemmän erilaisista näkökulmista lähes varmaan 7 vuoden ajan, ja mä oon ottanut varmaan yli 1000 isyyden tunnustamista vastaan. Ja niin kuin Salla tuossa kertokin, niin valtaosahan näistä tunnustamisista koskee niitä tilanteita, kun ne lapsen vanhemmat on avoliitossa. Ja siihen isyyskysymykseen sinänsä ei liity mitään semmoista niin kuin selvitettävää tai epäselvyyksiä. Ja useimmiten vanhemmat ehkä kokeekin sen, että se on semmoinen vähän turha vaiva heille tulla erikseen sinne lastenvalvojan luo sen pienen vauvan kanssa lapsen syntymän jälkeen. Heillä on hirveät silmäpussit ja olisi niin kuin muutakin tekemistä kuin järjestää itsensä sinne. Sitä vauvaa harvoin saadaan edes hoitoon, että sitten se vauvakin pitää vielä niin kuin pakkaa mukaan. Ja tämän takia me sitten uudessa isyyslaissa pohdittiinkin, että miten me voitaisiin näiden vanhempien arkea ja elämää helpottaa. Ja päädyttiin sitten tähän ratkaisuun, että he voi sujuvasti, kun siellä neuvolassa muutenkin asioivat, niin siellä hoitaa sen isyyskysymyksen kuntoon heidän osaltaan niin, että heidän ei tarvitse lapsen synnyttyä tehdä asialle enää yhtään mitään, vaan se asia etenee sitten viranomaistoimenpitein. Mä tiedän, että se tunnustamisen vastaanottaminen aluksi voi olla tosi jännittävää. Mä muistan munkin ensimmäiset kerrat, että mulla oli sellainen lunttilappu pöydän reunaan liimattuna, ja siitä mä sitten yritin katsella, että mitä kaikkea mun täytyy muistaa sanoa, mutta sitten kun niitä tosissaan siellä teillä vähän enemmän kohdalle tulee, niin siihen äkkiä siihen tehtävään kyllä sitten kaikki oppii. Eli tosissaan siellä neuvolassa nyt sitten vuoden alusta aletaan näitä tunnustamisia vastaanottamaan. Mä en nyt kauhean syvällisesti voi ruveta teille kertoa tässä kaikkia yksityiskohtia, enkä sitten taas niitä käytännönkään puoli. Sitten Arja Ruponen pikkasen avaa siitä, että mitä käytännön toimenpiteitä kunnassa pitää tai voi tehdä tämän niin kuin asian hoitamiseksi ensi vuoden alusta alkaen. Mutta nämä nyt on tämmöiset mun ajatukset, mitä siellä nyt ihan alkuun täytyy siellä neuvolassa selvitellä. Et ensinnäkin se kysymys, että onko se äiti avioliitossa. Teidän täytyy tiedustella äidiltä sen ensimmäisen käynnin aikana, että onko se äiti avioliitossa vai ei. Jos hän on avioliitossa, niin sittenhän mitään tunnustamista ei tarvii. Sitten tietysti on hyvä muistaa, että tämä tunnustamismahdollisuus neuvolassa ei koske vain avopareja, vaan tämä koskee niitä selviä tapauksia. Eli periaatteessa vanhempien ei ole pakko asua yhdessä. He saa yhdessä asioiden sen tunnustamisen siellä neuvolassa kuitenkin hoitaa, kunhan siihen ei sit mitään epäselvyyksiä siihen isyyskysymykseen liity. Sitten, koska kyse on oikeudellisesti hyvin merkittävästä asiasta ja etenkin sen lapsen kannalta hyvin tärkeästä asiasta, että asiat menee oikein, niin on hyvä jo siinä alkuvaiheessa kartoittaa sitä kielitaitoa. Eli jos näyttää siltä, että vanhempi tai molemmat vanhemmat ei ehkä sitten riittävästi kotimaisilla kielillä siellä pärjää, niin sitten heille on tarvittaessa järjestettävä tulkkaus siihen tunnustamistilaisuuteen. Sitten tätä tunnustamisen ajankohtaahan ei ole mitenkään laissa määrätty, että koska se täytyy siellä neuvolassa vastaanottaa. Me jätettiin se tarkoituksella sitten käytännön elämän muokattavaksi. Jokainen kunta, jokainen neuvola voi sitten itse selvitellä sitä, että mikä se siellä teidän arjessa on sitten se paras hetki. Mutta toive ja suositus on, että ei ihan siinä raskauden alkuvaiheessa, kun vielä se keskenmenoriski on suurempi. Eli mieluummin siellä sitten loppupuolella raskautta. Ja niin kuin Salla mainitsikin, niin näiden osapuolten äidin ja isän täytyy todistaa henkilöllisyys luotettavasti siellä neuvolassa, kun he sitä tunnustamislausumaa ja hyväksymistä siellä antaa. Eli tämä on tietysti asia, mikä on hyvä heti siinä alkuun kanssa sitten muistuttaa niille vanhemmille, että jos niitä henkilöllisyyspapereita ei vielä siinä vaiheessa ole, niin sitten on vielä aikaa niitä hankkiakin. Ja sitten tämmöistä niin kuin ennakkoinformaatio on hyvä jakaa vanhemmille jo heti alkuvaiheessa. Ja muun muassa tämä meille tulee vauvaopas, päivitetään vielä tämän vuoden aikana tämän isyyden tunnustamismenettelyn osalta. Ja varmasti muutakin informaatio-ohjetta tullaan sitten vielä THL:ssä laatimaan. Eli tosissaan tämä isyyden tunnustaminen neuvolassa tarkoittaa käytännössä sitä, että tämä mies ilmoittaa siellä neuvolassa terveydenhoitajalle, että
tai kätilölle, että hän on tälle naiselle syntyvän lapsen isä ja hänen on oltava henkilökohtaisesti siellä paikalla neuvolassa ja äidin täytyy olla mukana. Eli yhdessä samalla vastaanotolla ja äidin täytyy hyväksyä se tunnustaminen. Ja heidän täytyy se henkilöllisyytensä pystyä todistamaan luotettavalla tavalla, jos haluavat siellä neuvolassa asian hoitaa. Ja näistä hyväksyttävistä luotettavista henkilöllisyysasiakirjoista säädetään asetuksella, joka nyt ei ihan vielä ole vahvistettu ihan tässä lähiaikoina. Saadaan lopullinen tieto siitä vahvistamisesta. Mutta vahva oletus on, että tämä, mitä mä teille näytän tämän luettelon, niin tulee se olemaan. Ja mikä on syytä muistaa, niin sen henkilöllisyystodistuksen asiakirjan sen täytyy olla voimassa. Eli 4 vuotta sitten vanhaksi menneellä passilla ei pysty asioimaan, vaan täytyy tosissaan olla voimassa oleva asiakirja. Ja sitten jos asiakirja on vieraan valtion viranomaisen myöntämä, niin nyt on sovittu maistraattien kanssa, että näistä kaikista vieraiden valtioiden asiakirjoista otetaan kopio sen tunnustamisasiakirjan liitteeksi ihan sen takia, että pystytään tarkistamaan sitten sen henkilön nimen kirjoitusasu, että se tulee väestötietoihin oikein, kaikki heittomerkit ja väkäset oikein päin ja oikeille paikoille. Eli tosissaan nämä hyväksyttävät, luotettavat henkilöllisyysasiakirjat siellä neuvolassa on kaikki passit, eli kaikkien valtioiden passit, ihan riippumatta siitä, mistä päin maapalloa se passi on. Ja jos se on sitten jonkun muun kuin Suomen valtion passi, niin sitten siitä otetaan se kopio. Sen lisäksi hyväksytään Suomen viranomaisen myöntämä muukalaispassi tai pakolaisen matkustusasiakirja. Ja sitten hyväksytään henkilökortit. Euroopan talousalueelta ja sitten sen lisäksi Sveitsistä ja San Marinosta. Ja tässä on nyt mallina suomalaiset henkilökortit, eli Suomessakin on 3 erilaista henkilökorttia. On kansalaisen kortti, ulkomaalaisen kortti ja alaikäisen kortti. Ja tämän lisäksi tosissaan eurooppalaiset henkilökortit, noin niin kuin yleisesti sanoen. Ja sitten suomalainen ajokortti. Se vanha pahvinen ei sit enää kelpaa. Et vaikka ajokortti ei nyt sinänsä olekaan henkilöllisyysasiakirjassa lueteltava asiakirja, sehän on ajolupa, mutta tässä isyyden tunnustamismenettelyssä se on nyt sovittu, että se kelpuutetaan sen henkilöllisyyden todentamiseen. Eli nämä tämmöiset muoviset ajokorttiversiot, ne kelpaa, jos on jollain vielä, no ehkä nämä nykyiset vanhemmat, ehkä heille ei enää niitä pahvisia voi olla, he on sen verran nuoria, että sekin ehkä tuo sen rajan tähän sitten. Mutta se on helppo sääntö, että ei tarvitse muistaa tätä kummallista päivämäärää 1. lokakuuta 1990, kun muistatte vaan sen, että vaan nämä muoviset, se vähän isompi ensimmäinen ja sitten tämä luottokortin kokoinen. Eli tosissaan nämä henkilöllisyysasiakirjat on ne, mitkä kelpuutetaan. Jos näitä ei osapuolilta löydy, niin se asian käsittely sitten pysähtyy neuvolassa siihen. Eli sitten vanhemmat ohjataan hoitamaan sitä asiaa lastenvalvojalle. Seuraavaksi on hyvä taas korostaa näitä kieltäytymisperusteita. Eli neuvolassa on tarkoitus tosissaan ottaa vastaan vaan ne ihan selvät isyyden tunnustamisasiat, missä niin kuin osapuolet on samaa mieltä siitä isyyskysymyksestä ja kumpikin haluaa, että se isyys vahvistetaan. Eli jos äiti yhtään vastustelee epäröisen sen isyyskysymyksen kanssa, niin silloin teidän on lain mukaan kieltäydyttävä ottamasta sitä tunnustamista vastaan. Sitten jos ei sitä henkkaria ole se luettelon mukaista, niin silloinkin te joudutte kieltäytymään. Tai sitten jos teille on jostain syystä herännyt sellainen epäily, että nyt tämä mies ei kyllä varmaan ehkä ole lapsen isä. Tätä pitäisi jollain lailla selvittää. Niin kuin Salla sanoi, että jos äiti on puhunut kahdesta miehestä, niin niissä tilanteissa on sit parempi, että ei lähdetä yhtään arvailemaan, vaan suoraan sitten ohjataan lastenvalvojalle hoitamaan sitä asiaa. Tai sitten jos näyttää siltä, että tämä mies ei sitten oikein niinku ihan ymmärrä, että mistä tässä asiassa on kyse. Vaikka siinä se tulkkauskin olisi järjestetty, niin joskus voi olla hirveän vaikea tulkinkaan välityksellä selvittää sitä asiaa. Eli on hyvin tärkeää, että hän kuitenkin ymmärtää, mitä hän on siellä tekemässä. Ja jos tulee sinne vaikutelma, että hän ei nyt sit kuitenkaan varmaan ihan ymmärtänyt, että mikä paperi tämä on, niin sit siinä vaiheessa ilmoitatte, että on parempi varmaan käydä sitten lastenvalvojan luona selvittelemässä tätä asiaa lisää.
Toinen esimerkki voisi olla, että mies valitettavasti saapuisi hyvin juopuneena sinne neuvolan vastaanotolle, niin silloinkaan ei tietenkään sitä tunnustamista pidä vastaanottaa. Sitten ohjataan asioimaan lastenvalvojalle, mieluummin tietysti silloin, kun on sitten vähän vähemmän sitä päihdettä nautittu. Ja on niin kuin syytä korostaa sitä, että tämä ei ole mitenkään sellaista harkinnanvarasta tai vapaaehtoista tämä kieltäytyminen teille. Eli teidän täytyy niin kuin lain nojalla, lain tuella ilmoittaa vanhemmille, jos yhtään sellaista epäröintiä ja epäselvyyttä asiaan liittyy, että te ette voi valitettavasti nyt täällä neuvolassa asiaa hoitaa, että äidin kotikunnan lastenvalvoja voi kyllä palvella, koska lastenvalvojallahan myös tämä ennakollinen tunnustaminen on toissijaisesti mahdollista. Sitten jos näyttää siltä, että siinä on tarvetta sitten DNA-tutkimuksia tai muuta tehdä, niin silloin on syytä sitten ohjata nämä vanhemmat vasta lapsen syntymän jälkeen hoitaa sitä asiaa sinne lastenvalvojalle. Seuraavaksi teidän tehtävänä on sitten käydä tämän pariskunnan kanssa läpi nämä oikeusvaikutukset, eli mitä se isyyden vahvistaminen, isyyden tunnustaminen oikeastaan sitten tarkoittaa. Nämä oikeusvaikutukset on kirjattu sinne tunnustamislomakkeen takapuolelle. Takapuolelle teidän ei tarvitse niitä ainakaan alkuun niin kuin oppia ulkoon, mutta nämäkin on sellaiset, mitkä aika äkkiin sit jää mieleen, ettei niitä nyt varmaan enää sitten vuoden päästä tarvitse tavatakaan sieltä lomakkeen takaa, että kyllä te ne muistatte. Ja jos teillä on sitten vähän semmoinen epävarma olo, että ette nyt ihan oikein ymmärrä ja osaa niitä selittää, niin tehän voitte kääntyä aina sinne lastenvalvojan puoleen ja pyytää semmoista täsmäkoulutusta myös näistä oikeusvaikutuksista. Eli lastenvalvoja on kumminkin sitten tässä saralla sitten se paras ihminen neuvomaan ja ohjaamaan ja opastamaan teitä. Eli tosissaan sen isyyden tunnustamisen myötä isyys voidaan vahvistaa, ja sen isyyden vahvistamisen myötä sit isän ja lapsen välille muodostuu tämmöinen oikeudellisesti pätevä sukulaisuussuhde. Eli lapsesta tulee isän ja isänpuoleisen suvun perillinen, ja sitten lapselle syntyy oikeus saada elatusta isältään sinne 18-vuotiaaksi asti. Senkin jälkeen koulutusta varten voidaan maksaa tukea, jos se katsotaan kohtuulliseksi. Sitten lapselle voidaan antaa isyyden vahvistamisen jälkeen äidin tai isän sukunimi. Eli vanhemmat voi siinä kohtaa sitten valita, kumman nimen he lapselleen haluavat antaa. Ja tämä on yleensä näillä avopareilla se niin kuin tärkein kysymys mielessä. Ne ensimmäisenä, kun ne tulee sinne toimistoon, niin ne kysyy, että koska voidaan antaa isän sukunimi. Eli tämä on varmaan se, mitä ne siellä teilläkin eniten tulee kyselemään, että milloin se isän sukunimi on mahdollinen. Eli lapsen sukunimeksi voi antaa isän nimen sen jälkeen, kun maistraatti on sitten lapsen syntymän jälkeen sen isyyden vahvistanut. Näiden edellä sanottujen lisäksi hyvin merkittävä oikeusvaikutus on tämä isän oikeus toimia lapsen huoltajana. Eli meillähän lain mukaan äiti on lapsen yksi huoltaja silloin, kun lapsi syntyy avioliiton ulkopuolella, ja äiti jääkin lapsen yksi huoltajaksi, vaikka se isyys vahvistettaisiin. Että se isyys sinänsä ei tee isästä vielä lapsen huoltajaa, eikä oikeuta isää päättämään lapsen asioista. Vanhempien täytyy siis aina erikseen sopia siitä huollon uskomisesta isälle. Ja niin kuin Salla kertoi, niin me ollaan muutettu huoltolakia myös niin, että tämä yhteishuolto on mahdollista sopia siellä neuvolassa samaan aikaan, kun se tunnustaminen otetaan vastaan, jotta vanhempi ei tarvitse sen huoltosopimuksen takia asioida siellä lastenvalvojalla lapsen syntymän jälkeen. Isä voi tietysti toimia myös lapsen yksinhuoltajana, mutta se on näissä hyvin harvinaista näissä niin kuin pienten vauvojen tapauksissa, että useimmiten siinä joko äiti jää yksinhuoltajaksi tai sitten vanhemmat sopii yhteishuollosta. Sen lisäksi lapsella on oikeus tavata isäänsä, jos sit käy niin, että jossain vaiheessa lapsi ei asuiskaan isänsä kanssa. Näiden oikeusvaikutusten lisäksi ehkä semmoisia vähän harvinaisempia on esimerkiksi tämmöiset perhe-eläkeoikeudet, että jos nyt sitten kävisi niin, että isä menehtyy vielä, kun lapsi on alaikäinen, niin lapsi saisi sitten isänsä jälkeen perhe-eläkettä. Maahanmuuttaja kansainvälisten perheiden kohdalla kansalaisuuskysymykset myös voi tulla esille. Eli milloin se kansalaisuus sieltä isältä sitten voidaan saada, mutta että nämä on kyllä paljon harvinaisempia tilanteita. Ja niin kuin Salla mainitsikin, niin se on vielä mahdollista sitten
ottaa takaisin se tunnustaminen ja sen hyväksyminen lapsen syntymän jälkeen. Eli sit jos alkaa äitiä tai tunnustajaa vähän epäilyttämään, että tämä ei nyt välttämättä mennytkään ihan oikein, tämä isyysasia, tai sitten ilmaantuu tämmöinen toinen mies, joka uskoo olevansa lapsen isä, niin nämä kolme osapuolta pystyy perumaan sen ennakolta annetun tunnustamisen pätevästi 30 päivän kuluessa lapsen syntymästä. Ja tämä 30 päivää lasketaan niin, että lapsen syntymäpäivä on 0. Ja siitä sitten lähdetään laskemaan 30. Ja sen 30. päivän loppuun, sinne virka-ajan loppuun asti lastenvalvoja sitten odottelee niitä peruutus- tai kiistämisilmoituksia ennen kuin asia voi lastenvalvojalta mihinkään edetä. Ja tämän ei tarvitse olla mikään semmoinen, niin kuin, ei ole mitään muotovaatimuksia, että millainen ilmoitus, kunhan se on kirjallinen ilmoitus ja kunhan se toimitetaan sinne lastenvalvojalle. Eli tätä on tietysti hyvä muistuttaa vanhemmille, että älkää lähettäkö niitä ilmoituksia sinne neuvolaan, vaan lastenvalvojaan. Toki tietysti, jos se nyt sinne neuvolaan tulee, niin teidänkin on syytä sitten välittää se sinne lastenvalvojan tietoon mahdollisimman pian, mutta tämä olisi hyvin tärkeä tämä ohjaus sitten vanhemmille, että lastenvalvojan on saatava se tieto siitä peruuttamisesta. Ja mitä on myös hyvä korostaa vanhemmille, että tästä 30 päivästä ei sitten voi tinkiä. Vanhempien on ihan turha soitella sinne lastenvalvojalle ja pyytää lastenvalvojaa kiirehtimään asiaa tai lähettämään niitä papereita aiemmin esimerkiksi siksi, että ne ristiäiset onnistuttiin järjestämään siihen jo 3 viikon päähän lapsen syntymästä, mitä nyt hyvin harvoin tapahtuu. Eli se 30 päivää on ihan pakko odottaa. Muu ei auta. Sitten ihan poikkeuksellisesti, jos nyt sitten joku tämmöinen tilanne tulisi esimerkiksi, että lapsi pitäisi saada kiireelliseen sairaanhoitoon ulkomaille, mitä varten hänelle jostain syystä pitäisi onnistua saamaan isän sukunimi ja Suomen passi tai jotain tällaista, niin niissä tilanteissa sitten asiaa voi kiirehtiä niin, että vanhemmat sitten heti lapsen synnyttyä varaa ajan lastenvalvolle ja käy tunnustamassa sen isyyden siellä sitten uudestaan. Ja sitten lastenvalvoja voi sen asian kanssa sitten kiirehtiä. Sitä on mahdollista sitten toimittaa sujuvammin eteenpäin. Mutta lähtökohta on se, että siellä neuvolassa, kun se tunnustaminen on hoidettu, niin sitten odotellaan se 30 päivää ennen kuin asia etenee lapsen syntymän jälkeen. Ja jos sitten tämmöinen peruuttaminen tai kiistäminen lastenvalvojan tietoon saatetaan, niin se tarkoittaa sitä, että se neuvolassa annettu tunnustaminen jää kokonaan vaikutuksettomaksi, että se asia niin kuin raukeaa ja asian selvittely aloitetaan sitten lastenvalvojan toimesta uudestaan sen jälkeen, kun se lapsi on syntynyt. Ja vaikka sitten osoittautuisikin sen lapsen syntymän jälkeen toimitettavan selvityksen seurauksena, että neuvolassa isyytensä tunnustanut mies olikin sitten se lapsen isä, niin tämän miehen täytyy sitten uudelleen tunnustaa se isyys lastenvalvojalla lapsen syntymän jälkeen. Että sitten ei sieltä roskakorista kaivetakaan sitä neuvolatunnustamista takaisin pöydällä. Ja mitä on vielä sitten muistutettava näille vanhemmille tosissaan, että heidän on puhuttava totta, kun sitä isyysasiaa siellä neuvolassa hoitavat. Eli tällä isyyden tunnustamismenettelyllä ei ole tarkoitettu kiertää esimerkiksi jotain adoptiolainsäädäntöä, vaan sen on tarkoitus vastata sitä biologista totuutta. Ja jos vanhemmat tai toinen heistä sitten valehtelee ja tämä valehtelu johtaa siihen, että väärä mies vahvistetaan lapsen isäksi, niin vanhempi syyllistyy siinä rangaistavaan tekoon, josta voidaan tuomita sakkorangaistus. Sitten kun nämä kaikki edellä sanotut asiat on käyty läpi, eli on tarkistettu ne henkilöllisyydet ja käyty läpi, että onko joku kieltäytymisperuste käsillä, oikeusvaikutukset on selvitetty, kerrottu tämä peruuttamismahdollisuus ja sitten vielä nämä totuusvelvollisuudet, niin sitten päästään siihen itse asiakirjaan. Eli tosissaan näitä asiakirjoja siellä neuvolassa on nyt sitten täytettäväksi 2 kappaletta. On tämä tunnustamisasiakirja ja yhteishuoltosopimus. Tästä tunnustamisesta laaditaan asiakirja, johon merkataan näiden tulevan äidin, miehen ja lapsen yksilöintitiedot. Tämä lapsi yksilöidään raskaana olevan äidin kautta ja tämän arvioidun syntymäajan perusteella.
jos on tämmöinen monikkoraskaus, niin siihen lomakkeeseen sitten merkitään, että kuinka monta niitä sikiöitä on. Ja se yksi tunnustamislausuma koskee niitä kaikkia tulevia syntyviä lapsia. Sen asiakirjan allekirjoittaa tämä isyytensä tunnustava mies ja äiti ja sitten terveydenhoitaja tai kätilö vastaanottajan roolissa. Ja samalla tosissaan vanhemmat voi sopia sen yhteishuollon. Ja nämä lomakkeet tulee olemaan saatavilla tuolla THL:n sivuilla www.thl.fi/isyys. Ja sinne tullaan tuottamaan myös muuta ohjeistusta aiheeseen liittyen ja kootaan myös sellaista usein kysytyt kysymykset palstaa. Mä en tiedä, näkyykö nämä lomakkeet yhtään. Näkyykö nämä ollenkaan? Auttaako näitä katsoa? Nämä meidän esityksethän tulee saataville johonkin sähköisesti, eli sieltä sitten tietysti voitte tietokoneeltanne vielä katsoa vähän sen. Näin jo etukäteen näitä lomakkeita. Mulla ei tässä nyt ole niitä lomakkeiden takapuolia, siellä on semmoista pientä tekstiä, mutta ne sitten aikanaan tulee sinne THL:n sivuille saataville. Eli nämä ei nyt kauhean monimutkaisia ole, ja nämä lomakkeet on laadittu sillä ajatuksella, että nämä ohjaisivat teitä, että jos te ihan jokaisen kohdan täytätte ja käytte läpi, niin asia ei voi mennä pieleen. Eli tämä on se isyyden tunnustamisasiakirja. Siellä ylhäällä ensin kerrotaan nämä, että kuka on äiti, kuka on se lapsi ja kuka on tunnustaja. Ja sitten allekirjoituksilla tunnustamislausuma ja hyväksyminen vastaanotetaan. Ja vanhemmille annetaan tästä asiakirjasta kopio, jonka jälkeen se tosissaan lähetetään sinne lastenvalvojalle. Ja samalla sitten tehdään tämä yhteishuoltosopimus, jossa kanssa laitetaan tiedot osapuolista. Ja sitten vanhemmat allekirjoituksillaan sopii sen huollon yhteiseksi. Ja taas vastaanottajaksi neuvolan kätilö tai terveydenhoitaja. Ja sen jälkeen, kun tämä mies on tunnustanut isyyden, äiti sen hyväksynyt, vastaanotettu, ja se mahdollinen yhteishuoltosopimus on tehty, niin näille vanhemmille annetaan ne kopiot näistä molemmista asiakirjoista ja sen jälkeen asiakirjat lähetetään sinne äidin kotikunnan lastenvalvojalle, jossa sitten asia jatkaa elämäänsä. Lastenvalvoja tosissaan sit vielä huolehtii sen jälkeen monista asioista. Sen jälkeen, kun ne paperit on saapunut sinne lastenvalvojalle, niin lastenvalvojan tehtävänä on sitten vielä tarkistaa, että niissä on kaikki asiat kohdillaan, ja jos sit jotain kuulemisia on tai muita lisäselvityksiä on tarpeen tehdä, niin se on sitten lastenvalvojan tehtävä huolehtia siitä. Sitten ne asiakirjat jäädä odottamaan sitä lapsen syntymää. Lastenvalvojahan saa viran puolesta tiedon siitä avioliiton ulkopuolella syntyneestä lapsesta, jonka jälkeen sit lastenvalvoja yhdistää nämä neuvolasta saapuneet asiakirjat siihen lapsen syntymään. Ja sitten jäädään odottelemaan se 30 päivää, että jos niitä peruuttamisia tai kiistämisiä saapuu. Jos kukaan ei ole peruuttanut tai kiistänyt tai lastenvalvojalla ei muutenkaan mitään epäilyä siitä tunnustajan isyydestä syntynyt, niin sitten asiakirjat toimitetaan sinne maistraattiin vahvistamista varten. Maistraatti tutkii asian, vahvistaa isyyden, ilmoittaa siitä vanhemmille ja lastenvalvojalle, jonka jälkeen sitten lastenvalvoja vahvistaa sen vanhempien yhteishuoltosopimuksen ja postittaa sen vanhemmille kotiin. Eli tosissaan kaikki tämä tapahtuu siellä lastenvalvojalla, näin tämmöiset lisäselvitykset ja muut. Ja toisaalta koko prosessi sen jälkeen, kun vanhemmat on käynyt siellä neuvolassa, niin tapahtuu viranomaistoimin. Ok. Mä päästän sitten vanhemmat estraadille seuraavaksi. Kiitos.